kukin sun käestään kiinni. Meni iltassa ottamaan lääkkeet, niin sun tipahti tuo toinen. Yksi. No minä etin päivän aluksi, kun se siellä oli nuhen kaikkiin kanssa, että no eikä se miten ole liimana pöytälaataan niitä kiinni. Ja sitten minä, että no kyllä ne täytyy siellä olla. Ja sitten minä sanoin, no ei ihmeellä ole liimana, milleen se on saanut ne pöytälaataan kiinni, että kun yksi tipahti siellä. Ja sitten minä huomasin, että no siellähän ne on kaksi. Ja kiskasin, tai isointa silloin tuli tuo pieni. Ja minä etin kaikki paikat, niin mahdollisesti komerot ja kaikki, että minikö se sillä aikaa piltti, kun minä olin vessassa. No nyt